Ja oikein lämpimästi tervetuloa kaikille sieltä kotimatsomista ja tervetuloa hyvin napakasti tänne SmackDownin maailmaan. Sillä meidän tähtioppilaamme nimeltä Diggy Strong on vihdoin ja viimein päässyt SmackDowniin. Hänestä on tullut SmackDownin kasvatti ja suuria muutoksia on nyt luvassa sillä. Diggy Strongista, kuten olen viime videoissa jo hieman uhkaillut, hänestä on tullut hiili. Kyllä, hänestä on tullut pahis. Hänellä on muuttunut attire, sisääntulo, superiskut, kaikki. Kaikki on uusittu hieman, totta kai jotain vanhaakin. Täysin ei voi uusia, mutta hänestä on tullut oikein kunnon pahis nyt. Ja aloittaa tosiaan SmackDownissa nyt uransa. Toivottavasti debuuttimatsi tulee pian ja päästään hyvin matseihin. Ainakin korkealla ränkillä katsoin, että hän oli jopa valmansarjassa toisen, mikä oli todella kova, koska hallitsi niin hyvin NXTtä ja sai sieltä hyvin pointseja, niin siirto SmackDowniin, niin pääsi aika varmasti näihin koviin matseihin aika pian. Ja tosiaan jouduin luopumaan nyt sitten NXT-mestaruudesta, se jäi NXTihin, se on NXT-mestaruus, ja sitä ei cross-brändeihin näköjään sitten saa, ainakin mun tietojen mukaan. Voi saada, mutta tulin ehkä tämmöiseen moraaliseen päätökseen viime videossa, että en sitä ota, vaan aloitan kunnon meiningin tuolla, ja mennään pitemmittä puheitta eteenpäin. Nyt rupeaa vähän kuumottelemaan kanssa siellä. Diggy Strongia vähän jo näkyy, ja Monday Night Raw ei ainakaan siellä, tai itse asiassa hetkinen joo, en täällä yleensä sitten kyllä mätsäillä, koska en siellä ole. Santino Fandango, nyt tulee oikein haikea fiilis, kun menee tästä ohitte, kun näkee, että mitä siellä tapahtuu siellä, vanhat hemmot vetelee. Jaha, katsotaan päästiinkö matsiin, ensimmäisellä viikolla ei päästy, mutta se ei haittaa. Tässä vaiheessa yhtään mitään. Teemme debyytimme hieman myöhemmin Night of Champions. Jaha, selvä. Sitten vaan katsotaan mitä. Täällä on Stardust Regal, Stardust pitää Jean Natalia, Jimmy Uso, Tyson Kidd, Ziggler, Mark Henry. Täällä on kovia. Oho, Rowan voitti Rusevin, ei paha. Mitä? Siellä Undertaker vs. Dick Strong, Night of Champions. Mikä debyytti, hei morjens. Oh, nyt on kuumotus. Ei muuta kuin matsiin vaan. Oh, heti PPV:hen meidän ensimmäisenä. Ai saamari. Siinä näyttää jo vähän. Diggy Strongilla on kasvanut pikkasen tukka ja parta on kasvanut. Mutta tulette näkemään. Mies on eri mies. Undertakeria vastaan. Ai sit. Dream match. Heti. Olen niin ylpeys. Huh. Jos Eetu katsoo tätä, niin hänkin on varmasti ylpeys. Aion lopettaa Undertakerin Night of Champion streakin. Jos sitä edes on. Kyllä se on. Pakko olla. Se on kuitenkin Undertaker. Se voitti viime vuoden Royal Rumblingin. Mutta jostain syystä ei ollut sitten WrestleManiassa. En tiedä. En ollut paikalla katsomassa. Mutta aion pitää siitä huolen nyt, kun olen näissä pääshowissa, että Royal Rumble voittaa ja tulee olemaan myös WrestleMania main eventissä. Satana. Making his way to the ring from Death Valley, weighing 299 pounds, the Undertaker. Ladies and gentlemen, we are witnessing one of the most bone-chilling entrances in sports entertainment history. Yeah, for one of the eeriest superstars in sports entertainment history, the Undertaker. Jos mä luulin, että mä tuun vaan tänne dominoimaan, niin tää herra saattaa olla pikkasen eri mieltä, koska se on The Undertaker! Miestä ei kuumota, vaikka korvan vieressä on saatana liekkiä tommosia vähän dildoita vaikuttavien keppien päässä, mutta ei se mitään! Siis tällä miehellä, jos jollain entranssi kestää, niin se on tää mies. Mä aion ihan vaan niinku respektistä, en kelaa tätä, koska Undertaker. Mitä mieltä olitte siitä, kun Brock Lesnar voitti Takerin tuon undefeated streakin? Kas se yleisö kumartaa Takeri. Wow. Mitä mieltä olette? Hei, nyt on kuitenkin vaikeustaso on tosiaan legend. Elikkä kaikista vaikein, niin kuin kuuluukin. Tässä vaiheessa elämää olla, joo, jos ei ole, niin jumalauta, niin Takeri.
Tää kiskasee Tombstone perseestäkin. Siis joka paikasta, ihan sama mitä teet, niin Tombstone. Niin, ja minun superiskunani on lukuisten toiveiden jälkeen RKO! Joten tulette ehkä näkemään senkin tässä matsissa. Ja signatureena on juoksusta tehtävä Switching Music. Ja... mitäs vielä sillä oli? Sitten oli munille tehtävä Switching Music myös. Ja sieltä saapuu Sticky Strong! Approaching the ring from Dallas, Texas. The Outlaw Sticky Strong! I'm excited for this one! Sieltä saapuu herra itse nahkapuvussa, katsokaa sitä. Vähän on erinäköinen mies kuin oli ennen. Yleisö ei oikein hurraa eikä kuulukaan, koska tää mies tietää, mitä se tahtoisi haluaa tuhota kaikki. Ja huomatkaa vyössä oleva maa. Tai siis, ei maa vaan, siellä osavaltio sopii hyvin. Fiksuimmat siellä kotikatsomassa saattavat keksiä, että kuka tai kenen sisääntulo tämä on. Ja aivan oikein sanoi, että se on Dickie Strong. Ei mitenkään The Rock, vaan Dickie. No niin. Jaha. Kuumotus. Ui! Heti. Heti tommonen kylmä alku. Vähän hienompaa nyt, kun on tää... onko mustat housut? Mä oon aina tykännyt tämmöisestä vähän synkemmästä attireista näillä jätkillä. Tuon on ollut vauhtia heti alkuun. Ja sitten mä menin heti tuhlaan ton mun ekan staminamittari. Fiksuna jätkänä. Oho! Ei se ees tippunut. Mä koin tästä vetä clotheslinea. Mies ei liiku. But I also think of when he debuted at the 1990 Survivor Series as the mystery partner for the Million Dollar Man, Ted DiBiase's team. Man, did that send shockwaves through sports entertainment, and I wasn't even in WWE yet. And it's the Undertaker, able to break free. Oh, he's on that DDT. Oh. Oh, look at that. Noni, satana, sain sen vaihin. Mä luulin, että nää mä olin liian heikko Takerille. Mä olisin ehkä kyllä ymmärtänytkin sen jollain tavalla, mutta... Oni, tule Takeri tänne, nouse! Kyllä. Hyväksy se Takeri, että sinä saa turpaan. No respect! Mä aion finissata Takeri. Munille potku tosta ja... ei jumalauta! Signaturen pöllii mies. Mies mustassa. Juu, ei näin. Oh, fuck. Ha, karkuun. Ota siitä nyt kiinni, hyvänen aika. Älä... tule tänne sanon, Takeri. Oi! Oi, kuumotus tollaan, Signature. Ei. Tää ei lupaa mitään hyvää. Pum! Oi. Loppu sitten. Joo. Juuri näin. Juokse kehää. Mee karkuun. Mä en halu tonne, kun sillä on signature.
Oi! Karku! Vyrta! Pui! Ei se näin pitänyt mennä. Mä luulen, että mä teen signature vaan, mutta eihän mulla stamina. Paljon tekee. Ai saamari! Ei tää nyt ollut ihan niin helppoa kuin NXT's. Jaha. Juu, siitä koribommi, kyllä. Pum! Oi saamari. On kyllä itten niin lopussa, että pääsenkö edes kehään. Tipu. Tipu. I defeated the almighty Undertaker. And here's just some of the action we saw here. 6-1. Semmonen matsi sitten voitin siinä Undertakerin Night of Champions. Se ei siinä. Helposti olen osaa. Ja The Rock, Triple H, kumpi on mestari? The Rock. Loistavaa. Hieno. Sitten eteenpäin. Edelleen The Rock Triple H jatkuu siellä kiihkeänä. Ja. Jaha, siinä meni nopeasti kuukausi. Ei matsia, mutta Battleground, ladies and gentlemen. Ja nyt toivottavasti päästään matsiin. Jimmy Uso. Selvä. Ei mitään. Del Rio, Tysonkin Del Rio ottaa. Mä oon hyvin tuolla kärkipäässä silti näissä matseissa. Se on ihan hyvä asia. R2 Stardust. Stardust pitää edelleen. Se on kyllä kova äijä. Seth Rollins Goldust. Oi, Seth Rollinsilla menee hyvin. Sitä on vähän muokattu. Se ei ole tämän pelin alkuperäinen toi se Seth Rollins. Mä oon siihen ladannut vähän nykyistä näköisemmän. Sanotaan näin. Rusevi, Eric Rowan. Ja sieltä Jimmy Uso vastaan Dick Strong. Hyvin. Simppeli, one on one, mutta otetaan siitä kaikki irti, en mä valita. Jos mä saan PPV-otteluissa näköjään mennä enemmän. Tosiaan äsken skippailin. Skippailin aika hienosti tosta yhden kuukauden eteenpäin, koska ei vaan ollut matseja. En ollut missään rivalryssä eikä olla, niin ei mitään. Musta voi tulla tämmönen PPV-tähti. Tää oli varmaan kato jotain elokuvaa kuvaamassa, kato ihan varmaan. Outoa nähdä Uso yksin. Mutta ei kannata aliarvioida Usoa, se voi olla ihan kovakin. Mies. The Outlaw, Diggy Strong. Sekin on muuttunut. Se ei ole enää Mr. Amazing, vaan se on The Outlaw. Noniin, lopetan nyt käsien heiluttelu. Sinne vaan. Mitä mieltä olette tämmöisestä vähän enemmän badass Diggy Strongista? Mä olisin halunnut moottoripyörää sille, mutta täällä ei oo missään yksinkertaisesti kellään moottoripyörää näissä, niin ei vaan. Ei oo. Diggy Strong. As the bell rings, remember that there's no guarantee anyone will walk out of this with their careers intact. Oh, that did it! Bam! Fist drop! Jos tällä kertaa oikeasti tekis vaikka noita signatureja ja superiskujakin onnistuneesti, se voisi olla ihan kova. Oho! Onpas toi teknisesti taitava kaveri. Suojannut mun juoksuiskuja nyt ihan mehukkaasti. Niin se pää osui tuohon pöytään, kun mä ihmettelin noita selostusta vaan, että mikä. No toi nyt ei ollut lähelläkään stepsejä, mutta olkoot. Tuleeko taas? Ring out voitto.
Aika lähellä oli. Jos vaikka tuomari taas väistyisit, niin helpottaisi tätä mun työtäni. Ha! Niin mitään toivoa. Boom! Hyvin napakka pommi siitä. Oho! Toi rimboundi ote ei kyllä ikinä onnistu. En tiedä syytä miksi. Tei vaan. Ei jumalauta, hei signature taas pöllitty. Enkö mä saa tehdä superiskojeni rauhassa taas? Satana. Hermo menee nyt. Tunteisiin. Siitä kauhea close line. Mä en oikein tiedä, se oli vähän niinku Heppati ja close line sekoitus. Näytti vähän siltä. Sä et oo mitään, Uso. Sä et oo mitään. Pum! Tule sanomaan. Sä tänään. Munille potku sinne. Pum! Ja sitten RKO time. Se on siinä. Kiitos. Mitä? Siis mä tiputin viimeksi Senan ja kaikki, kun mä testailin tätä, niin tommosella kompolla ja eikö niinku lähelläkään noin punaisella. Ja sieltä Gay Uso heittää liikettä. Pum! Sieltä meinaa vähän hätänen signature. Siinä. Kiitos. Siis mä olin ihan varma, että varmasti tippuu tohon RKO:hun. Meinaa ensi Switching Music Munille ja siitä RKO. Niin ei. Ajattakaa kuinka tuskanen. Se tuli vertakin tosta. Mä, siis, jostain se löysi vielä niinku tommosen... Koitti mulla superkikkiä, niin mähän näytin, että miten se superkikki oikeesti tehdään. Näin. Here is your winner, the PPV streak 2-0. Mutta hetkinen. Mikäs tulee Battlegroundin jälkeen? Tuleekohan se joku TLC tai joku hellinen siellä? Voisi olla. Joku semmonen. Hiljana. En laittaisi yhtään vastaan, jos sattuisi vaikkakin mestaruusmatsiin pääsee. Jaha, ei muuta kuin eteenpäin. Sieltä voitto tuli. Triple H vastaan The Rock. The Rock pitää edelleen. Onneksi olkoon Rock. Eteenpäin. Sieltä hienosti ohi. Katsotaas mitä. Päästäänkö matseihin? Jericho vastaan. Me päästään avaan SmackDown. Noniin. Jericho. Kui hienoa päästä oikeasti kunnon matseihin pitkästä aikaa. Mutta... Mä silti kaipaan jotain muita matsityyppejä. Tää one on one rupeaa olemaan vähän nähty. Tai sitten joku kunnon rivalry justiinsa. Just pääsin pari hyvää rivalryä vetämään NXTissä, mutta kun mä olin vaan liian hyvä siihen, niin eihän siihen jaksanut enää sen jälkeen ollut. Mä voin tehdä joku surprise comebackin joskus vähän vierailee NXTihin, mutta se aina. Tehdään kuin dream match sinne. Saa kato itse muokata jonkun. Vois. Käydä sit, jos on itse mestarina joskus, niin käydä vähän näyttää, miten homma tehdään. Oikein siis päämestarina. Tää on hyvin mahtipontinen musiikki, minkä mä oon pistänyt tälle. Tää on hyvin dramaattinen. Mut siis täytyy sanoa, se on niin suuri pettymys, kun ei pysty lataamaan omia biisejä tähän peliin enää. Siis toivottavasti seuraavaan versioon tulee se, koska ja kun tässä, tässä ei ole edes sisääntuloja paljon mitä omia, että sä joudut käyttämään aika paljon just näitä oikeasti olemassa olevien painijoiden sisääntuloja. Se oikeasti vie niin paljon jälleenmyyntiarvoa tästä, koska
sä haluaisit tehdä tähän oikeasti semmoisia ukkeleita, mitä tässä ei ole, siis olemassa olevia painijoita. Tai sitten haluat vaan tehdä tosi autenttisen oma äijä. Mutta tää tosi paljon rajoittaa kyllä. Et tässä on yksi ainoa niin kun periaatteessa tämmösen custom superstaran sisääntulo. Ja se on semmoinen, mikä tulee puhelin kädessä ja juttelee. Se on aivan paska. Mä en ymmärrä, miten ne sen jättänyt täällä. Mutta ei puhuta siitä, vaan puhutaan tästä miehestä, joka tulee kehään, Chris Jericho, jolla on maailman siistein takki. Tommosella, kun tulisi baariin, niin ihan siis kerjäisi turpaa. En tiedä. Täytyisi olla vain niin suuri nimi, tai vaan niin paljon bolseja, että pystyisi tulemaan kalsarit jalassa ja tommonen vilkkutakki baarin ovesta sisään. Mutta siitä se. Siitä se mun yöelämä on. Unelmointia Jerikon takista. Jaha, Diggy Strong. Ei muuta kuin tuhotaan. Mutta siis Jericho on yksi vaikeimmista tästä, koska siis luovutusäijät on tässä ihan perseestä. Siis mitä et voita ikinä. Ja sit kun sillä on vielä se saatanan codebreakeri, se heittelee sitä ihan mistä vaan. Nyt täytyy vaan ottaa heti matsin alkuun noin hyvä dominaatio päälle. Tästä voi tullakin jotain. Ellei taas sitten käy niin, että se suojaa ensimmäisen signatureen superiskuihin. Jaha, jaha, jaha. Ai, ai, ai. Loppu sitten. Ei se anna mun nyt tehdä mitään. Oi, mikä German suflex. Ota siitä. Ai, ai, ai. Aina kun koittaa oikein siis isoa heittoa, on sitten oikein vahvaa näitä, kun on strong grapplejä ja on ihme jotain kaiken maailman. Mähän olin vähän ihmeessä, että kumpi tässä nyt teki iskuja. Jaha. Oo, ja ton niskat tohon portaisiin. Kuolema. Eihän niinku niskat ei olisi vielä tarpeeksi pahansa kunnossa. Polveen naamaa vaan. Jaha. And it's imperative he gets back in the ring right now. And we're going back between the ropes. Whoa! Oh, boom! Take the wind out of your sails. Shoulders down. Ei, nyt mä vähän epäilin, että ei se Jericho tohon vieti, mutta eihän se nyt tommoseen. Dodges that one. Ja. Outlaw counters. Cover. Cover. Will it be? Oi, kuoli lähellä. Jaha, mennään viritteleen tänne jotain. Jaha. Ollaan SmackDownissa, vittu tääkin on mahdollista. RKO! Boom! Who's the man? Who's the man? Diggy Strong is the man. Mitä? Jericho ei kuollut. Haista sä, Jericho, paska. Boom! Ei! Älä nouse vielä! Ois! Tää kusi!
Taas meni vähän ylimieliseksi tämä pelaaminen. Ai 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 ai. Älä nyt vaan sitten kehittele mistään mitään Walls of Jericho ihan oikeesti. Chris Jericho showing signs of life. And Outlaw reversed it. Ja dig ja sieltä. Boom. Oi oi, nyt on vähän hajalla näköjään. Se on siinä. Kiitoksia. Jälleen kerran. Kuka on teidän People's Champion? Me. Siis tota mä en oikein tahtonut uskoa, että miten se... Ei kun niin, toi oli tosta, toi oli ensimmäinen vasta toi... Siinä vähän... Miten toi olisi mahdollista kääntää niskalla toinen ympäri tosta? Tulipas siinä replayn arvoisia hetkiä. Mä luulin ihan oikeesti, että ei Jericho enää nousisi tosta, mutta on se vaan kova sälli. Kaksi RKO:ta tarvii, että... Ja superkikin, ja superkikin päähän, ja superkikin munille, ja... Oli se mies. Here is your winner, the Outlaw, Dickie Strong. Well, at least one superstar is happy to... This is my yard. You can't do shit about it. Mutta hei, ensimmäinen esiintyminen SmackDown-ohjelmassa. Ha, Victory. Ja eteenpäin. Oho, Daniel Bryan voitti Brock Lesnarin. En, ei mahdu mun pää. Oh, ja hyvät naiset ja herrat, olemme saapuneet helvettiin sellissä, elikkä Hell in a Cell. Ja toivottavasti saamme matsin myös tänne PPV:hen, koska meillä on ollut hyvä PPV-putki nyt Dickie Strongilla. Jaha, siellä lähtee Hell in a Cell alkaa diva-matsilla AJ Lee vastaan Nikki Bella, ja Nikki Bella pitää siellä R-Truth vastaan Stardust. Stardust pitää edelleen kauhea United States Champion tällä hetkellä. Rusev, Eric Rowan, Jey Uso, Goldust, Daniel Bryan, Brock Lesnar. Ja mitä? Jimmy Uso, jälleen kerran. Siis saanen ihmetellä todella kovaa. Voitinko mä Jimmy vai Jane? Kyllä mä se taisi olla Jimmy silloinkin. No, ei siinä. Eteenpäin. Tämmönen matsi on puukattu, niin he haluaa tämmönen. Mulla on joku rival Jimmyä vastaan nyt ihan selkeästi. Tässä on jotain pahaa verta meidän välillä. Minkä takia tag team äijän kanssa? Siis Boner Killer. Mä haluan just jonkun oikein kunnon senan tai jonkun tämmösen kanssa, minkä voisin kuvitellakin, että olisi tämmönen paha vastaan hyvä. No, ei siinä. Jimmy Uso. Mitä mieltä te olette Usoista ollut ylipäätään tag-tiimina? Mun mielestä ihan kovia tyyppejä, mutta tota, en mä ikinä voisi kuvitella, että Uso olisi niinku mitenkään erikseen esimerkiksi World Heavyweight-mestari, ei. Niiden gimmikki ei vaan toimi siinä. Mutta tarkoittaako tämä sitä, että koska mä menen tag-tiim tämmöstä dyydiä vastaan, että mun pitäisi perustaa joku tag-tiim jossain vaiheessa? Mutta kenen kanssa? Ehdotuksia. Kenen kanssa Dickie Strong perustaisi tag-tiimi? Tämä mies, katsokaa tätä miestä. Kenen kanssa te haluaisitte nähdä, että he dominoisivat tag-tiim-divisioina, jos haluatte? Vai valloitanko vain hyvin dominoivasti koko single-tyypi ja WWE World Heavyweight Championship-tittelin? Kirjoittakaa taas sinne alle. Arvostan todella paljon, koska te olette olleet nyt, siellä on selkeästi kehkeytynyt jotain semmosia vakikatsojia tähän mun hyvin eeppiseen sarjaan. Ja tota, haluan kiittää heitä varsinkin ja kaikkia, jotka tällä hetkellä siellä katselee, koska tää on mukava tehdä näitä pätkiä. Mä tykkään ainakin tehdä näitä ja sen takia näitä on tullutkin aika paljon, että näitä on helppo tehdä. Ja kiva kaikille.
Niin ja tosiaan siis, eihän mä tee mitään muuta arkisin kuin vaan lueskelle teidän sieltä kommentteja ja miettiä, että mitenkä tätä voisi muuttaa, että totta kai, aina kiva vähän uudistaa. Ei aina ihan täysin samaa jaksa katsoa. Tai ainakaan ihan kauhean kauan. Oho! Mitähän mä hain? Alongside his brother Jay, the Usos became one of the most exciting tag teams in WWE. Oi, Texas Piledriver. The Usos later became fan favorites. Ei eroon tavallisesta Piledriverista mitenkään, paitsi nimen. And haven't looked back since. Oh, what a painful kick! That landed like a ton of bricks. Shake your finger. Oho. Jimmy Uso just timed that. Ei tunnu missä. Jimmy Uso's the son of WWE legend Rikishi. That means Uso's a member of the legendary Anoa'i family. Which includes members like High Chief Peter Maivia. Hiukan hieno kamerakulma oli äsken. Oh, back to the head. He may get the three count right here. Ui. Siis nyt mä en tiedä mitä tapahtui. Oliko syvyysnäkö noin huono vai mikä homma oli, koska se meni kyllä kaikkein kunnolla ohi. Hua, yllätys. Playing mind games. Yeah, a little intimidation there. Mies kuin pahis. Digi strong. Oho. There's a nice reversal by Jimmy Uso. Yeah, back to the ring. Ha. En mä nyt tommoseen mene. Nap! Ei! Oo, ja suoraan portaisiin! Ai saatana kuolema! Minun... Ai. Mitä tää tämmönen on? Tule takaisin! Ja yllätys! Let's finish them! Boom! Se on siinä. Olkaa teidän hyvät. Niin tosiaan, siinä näitte molemmat superkick tällaiset superiskuni, mitä oli sieltä tuli. Tässä oli finisheri. Finisheri superkikki on tommonen kulmasta tehtävä. Elikkä finisheri tosiaan RKO ja toi. Signaturena oli ennen ihan juoksusta tehtävä päähän. Tavallinen superkick. Siis hellinen sel PPV ja mut pistetään vaan tämmöiseen tavalliseen matsiin. Voi sitä karnaken määrää, koska mut olisi päästetty johonkin hellinen selliin. Sitä verta ja kyyneliä. Mä vaadin nyt, hei, kato, siellä tuomarille. Tuomari, no kato, taas edessä. Hei, nyt heräs oikein niin kun todellinen pyyntö. Jos siellä kotikatsomoissa on todellisia taiteilijoita, jotka ovat millä tahansa taiteen saralla, tai piirtämiseen ja tämmöisen animoimiseen ja muuden, niin piirtäkää mulle niin hieno Digi Strongin kuva, kun pystytte. Saa olla mikä tahansa. Sai se olla ensimmäinen kalsarisankari tai sitten se keskimmäinen NXT-mestarityyppi tai sitten se tämä nykyinen mikä on. Niin jostain piirrettä kuvan Digi Strongista ja jaatte sen vaikka Twitterissä tai jossain niin hashtagillä Digi Strong. Tehkää se. Olisin todella onnellinen. Vitsi mä kattelisin niitä vaan onnessani. Tykkään kaikista. Lupaan retweetata, jos ne on kuin hienoja. Jaha. Ei muuta kuin eteenpäin.